Se tietty ryhmä. Siihen en kuulunut ollenkaan. Kuului vain klik ja kaikilla oli porukat, joissa pyöriä. Siellä oli yhtä aikaa äänekästä ja hiljaista. Se ei koskenut minua. Tervetuloa kuuntelemaan nuorten yksinäisyyttä käsittelevää podcast-sarjaa Näkymättömät. Jaksoissa kuullaan nuorten kokemuksia sekä asiantuntijoiden haastatteluja liittyen yksinäisyyteen, ulkopuolisuuteen ja vaikeiden tilanteiden parantumiseen. Jaksot toimittaa Oulun tyttöjen ja poikien talojen työntekijät yhteistyössä Oulun kaupungin kanssa. Minä olen Johanna Laurila. Mukavaa, että olet kuulolla. Näkymättömien kolmannessa jaksossa käsitellään ulkopuolisuuden tunnetta ja ulkopuolelle jättämistä, eli ostrakismia. Ulkopuolisuuden tunne on yksi voimakkaimmista yksinäisyyttä aiheuttavista tekijöistä. Välttely ja ulkopuolelle jättäminen ovat näkymättömiä ja vaikeasti todistettavia kiusaamisen muotoja, jotka vaikuttavat monen lapsen, nuoren ja aikuisen elämään. Ulkopuolisuuden kokemus oli tuttua myös haastatelluille nuorille. Se kytkeytyi useissa kertomuksissa koulukiusaamiseen. On koulukiusaamisen historiaa ja omassa perheessä koin, että meillä oli sosiaalinen hierarkia ja mä olin siellä pahnan pohjimmaisena ja elin pitkään läheisriippuvuudessa ja kun olin läheisriippuvainen, niin koin, että en ikinä tehnyt tarpeeksi, että ihmiset ikään kuin hyväksyis mut. Mutta sekin oli oman laatusta ulkopuolisuutta. Mutta miltä se ulkopuolisuus tuntuu? Onko siinä samoja kuin yksinäisyydestä? Onhan sekin. Kyllä ulkopuolisuuskin on ahdistava ajatus, että ne menee hirveän pitkälti ne menee käsi kädessä, yksinäisyys ja ulkopuolisuus. Ulkopuolisuus on ehkä toivottomampi teema ajatuksena kuin yksinäisyys, että ihmisiä aina löytyy. Mutta ulkopuolisuus, niin se antaa jotenkin olettaa, että ei voi edes lähestyä jotakin asiaa, mikä kuuluu kaikille muille. Kun henkilö jätetään yksin tai henkilöön ei oteta yhteyttä, että ihminen suljetaan pikkuhiljaa verkostosta pois, niin siinä tulee se ulkopuolisuuden tunne, kun vaan etääntyy siitä verkostosta, jossa on jossain vaiheessa ollut osana tai jossa muut ihmiset on sitä henkilöä pitäneet. Ja sitten on niitä aktiivisia tai tarkoituksenmukaisia keinoja, jotka on varmaan lähes kaikki jonkin sortin kiusaamista. Mutta ehkä parhaiten kuvata niin kuin sellaisessakin kuplassa. Silleen kaikki oli vähän silleen epäselvä. Ei tuntu, että ei saanut oikein, niin kuin itsekään ei saanut yhteyttä oikein muihin. Eikä nekään niin saanut muu, että oli vaan silleen, tuntui niin kuin ei olisi ollut siinä tilanteessa oikeasti. Sitten just niin kuin on kokenut sellaisissa tilanteissa, joissa sä niin kuin saatat olla isossa porukassa ja silti sä tunnet, että sä et fyysisesti ole yksi siellä, mutta niin kuin jotenkin siis on vaan semmoinen yksinäinen olo ja no entä tuommoinen niin kuin ulkopuolisuuden tunne tai ulkopuolisuuden kokemus? On sulla semmoista? No yläasteella enimmäkseen, kun kiusattiin. Mä olin meidän luokan ainut tyttö. Me tuli 6 oppilasta, 5 poikaa ja mä olin ainut tyttö. Niin ne pojat kiusasivat mua koulussa mekin koko ajan. Mulla oli eri luokkalaisia kavereita, mutta mäkään en nähnyt niitä kuin vaan pälkillä. Ja sitten jos sain luvan, niin koulun jälkeen. Niillä on yleensä hauskaa keskenään. Ja ne osoittaa vihaa sitä kohtaan, joka on ulkopuolinen. Niin, että kun on samaan aikaan sekä yksin että halveksuttu. Ulkopuolelle jättäminen, eli ostrakismi, juontaa juurensa antiikin Kreikkaan. Joka vuosi Ateenassa järjestettiin ostrakismos-niminen tapahtuma,
jossa saviruukun palalle, ostrakonille, nimettiin ilman selityksiä ja perusteluita henkilö, jonka mielipiteiden ja ajatusten epäiltiin vaarantavan yhteiskuntarauhaa. Mikäli 6000 saviruukun palasessa oli saman henkilön nimi, karkotettiin ja eristettiin kyseinen henkilö yhteiskunnasta 10 vuodeksi. Ulkopuolelle sulkeminen on tuhoavan tehokasta, eikä siihen nykyään tarvita toritapahtumaa, vaan tuominta on käynnissä jatkuvasti arjen tasolla eri yhteisöissä ja ikäryhmissä. Näin kirjoittaa kasvatuspsykologian apulaisprofessori Niina Junttila teoksessaan Kaiken keskellä yksin. Keskustelin Niinan kanssa yksinäisyydestä ja ulkopuolisuuden kokemuksesta. Tervetuloa Niina Junttila. Skype-yhteys saatiin toimimaan. Sä olet siis Turussa ja mä täällä Oulussa. Puhutaan vähän tuosta ulkopuolisuuden tunteesta ja kokemuksesta. Mitä sä oot siitä saanut selville? Ja onko sulla jonkinlaista semmoista niinku yleiskuvaa tai semmoista niinku, esimerkiksi niinku just lasten ja nuorten keskuudessa vaikka? Miten se oireilee tai näin? Joo, ulkopuolisuuden kokemus siinä on ehkä olennaisinta se, että se on ihan valtavan lamauttavaa. Että se on jotenkin tunne siitä, että olla olemassa ja kukaan ei tiedä sitä, että sä oot olemassa. Yksi ihminen kuvasi sitä, että hän ihmettelee, että miksi edes tämmöiset liukuovet, kaupan liukuovet aukeaa hänen edestään, kun hän kokee, että hän ei ole yhtään mitään, niin miksi edes liikkeen tunnistin jotenkin reagoisi häneen. Tai ne pienemmät lapset ja nuoret, kun on sitä mieltä, että jos saisi valita, niin mieluummin ottaisi, että joku vaikka hakkaisi, kun sen, että kukaan ei edes huomaa sua tai näe sua. Että se on valtavan suurta kipua. Se on kipua, joka näkyy meidän aivoissa ihan samalla alueella kuin fyysinen kipu. Jollain tavalla se on hyvin semmoista lamaannuttavaa ja sen takia se herättää semmoista reaktioa, että mun pitää niin kuin jotenkin taistella tai paeta. Yleensä ekaksi yritetään hyvällä, mutta sen jälkeen tulee sitten niitä negatiivisempia tai semmoista välttämiskäyttäytymistä. Se, silloin kun ihminen niin kuin ajautuu jotenkin siihen kehään, että kokee olevansa näkymätön ja kuulumaton, niin silloin ehkä aletaan myös käyttäytyä vähän eri tavalla. Että jotenkin aletaan suojella itseään, mikä ihan täysin loogista. Totta kai sun pitää suojella itseään, jos sä koet, että muut satuttaa sua. Mutta se antaa samaan aikaan semmoisen kuvan, että sä niin kuin, et välttämättä haluaisi olla mukana tai sä jotenkin niin kuin asettuisit muiden yläpuolelle tai jotain muuta tämmöistä. Ja sitten me aletaan, meidän aivot alkaa reagoida siihen niin, että me koetaan, että mun pitää jotenkin niin kuin muuttaa tätä olotilaa. Mun pitää toimia jotenkin toisin. Ja sitten samaan aikaan, vaikka silmänliiketutkimukset on osoittanut, että kun sä koet olevasi ulkopuolinen, niin alkaa kiinnittää huomioon erilaisiin asioihin. Eli kaikki semmoisiin pieniin negatiivisiin vihjeisiin, että joku katsoo vaikka vihaisesti. Tai voi olla, että sä ajattelet, että tämä sähköposti on nyt kirjoitettu tosi ilkeästi. Tai joku kommentoi sun Facebookia tosi ilkeästi, vaikka se välttämättä olisi ilkeätä. Mutta silloin sulla alkaa jotenkin niin kun kaikki ajatukset ylläpitää sitä, että sua kohdellaan väärin tai huonosti. Puhutaan ajatusvääristymistä tai semmoista kognitiivisista ajatusvirheistä, niin ne alkaa ylläpitää sitä, että vaikka tulisi 50 hyvää asiaa palautetta, mutta jos siellä on yksi negatiivinen, niin silloin ainoa mitä me muistetaan on se negatiivinen. Et me jotenkin niin kun lakastaan maton alle kaikki ne hyvät asiat ja riiputaan siinä ikävässä asiassa, joka niin kuin saisi sen meidän mielen säilyttämään se olotilan, mikä se on. Et jotenkin semmoinen niin kuin tasapaino niiden omien ajatusten kanssa. Et jos on päätynyt siihen, että mä oon huono, kukaan ei halua olla mun kanssa, niin silloin poimitaan vain ja ainoastaan ne vihjeet, jotka tukee sitä omaa ajatusta. Miten tämmöinen niin kuin rakentuu sitten, että onko se yleensä sitten niin kuin ihan lapsuudesta asti, tai että onko se sitten järjestäen kouluympäristöt, työympäristöt, niin kuin tämmöisiä ulkopuolelle sulkevia, ja niin kuin jos voi, niin voiko tätä mitenkään korjata tai lähteä muuttamaan sitten tätä uskomusta? Joo, voi korjata ja voi lähteä muuttamaan. Se ei ole mitenkään helppoa, mutta se on mahdollista aina. Mutta aika usein se tulee, se voi niin kuin syntyä siinä tilanteessa, vaikka työyhteisössä tai koulussa. Mutta usein niissä on juuret jossain pitkällä lapsuudessa. Tai jotenkin niin kuin on pidemmän ajan koettu, että sut on jätetty ulkopuolelle tai jotain muuta. Yksi korkeasti koulutettu nainen, hän kuvasi, se oli ehkä kauhea kuvaus, mutta hän sanoi, että opin jo pienenä, että
että on koiran korvike. Äiti aina sanoi, että kun ei saatu koiraa, niin tehtiin sinut. Ja se oli jotenkin niin kuin siellä syvällä hänessä, että vaikka hän menestyi ja elämä meni hyvin, niin silloin niin kuin tilanteet, jossa häntä kohdellaan ulkopuolisena, hän aina laukaisee sen tunteen, että mä en ole oikeasti mitään ja mua saa kohdella ihan miten tahansa. Eli se usein tulee jostain semmoisesta niin kuin kaukaa meidän aiemmista kokemuksista, mutta erilaiset tilanteet laukaisee sen. Se, miten muut käyttäytyy tilanteissa. Se, miten sitä voidaan lähteä muuttamaan, niin on erilaisia semmoisia esimerkiksi kognitiiviseen psyko- tai käyttäytymisterapiaan perustuvia menetelmiä. Eli aletaan tunnittaa niitä omia ajatusvirheitä, vaikka sitä, että no vaikka se, että nyt niin kun sain 49 hyvää palautetta ja yksi oli ikävä, niin ehkä sillä yhdellä oli huono päivä tai jotain, että ehkä se ei johdukaan musta, vaan se johtuu jostain muualta. Tai se, että sä menet huoneeseen ja kaikki muut nauraa, niin ei se välttämättä johdu siitä, että sä tulet sinne tai ne nauraa sulle, vaan että ne nauraa jollekin muulle asialle. Eli käydään läpi niitä semmoisia ajatusvääristymien kategorioita ja musta aika ihania, koska mä ainakin tunnistan itteni hyvin monesta niistä, että miten silloin erityisesti niin kuin väsyneenä oma mieli alkaa tehdä niitä tekkosia, alkaa käyttää näitä vääristymiä. Mutta silloin, kun me tiedostetaan ne, niin silloin niihin ehkä pystyy itse nauramaankin, että hei, onpa hölmöä, että mä toimin tai ajattelen tolla tavalla. Piiri sulkeutuu edessäni. En pääse enää sisään. Olisinko koskaan päässytkään? Tai edes viihtynyt siellä? Yksinäisyys on ainut, mitä tiedän. Ja illan tullen istun siinä yksin, tyhjällä hiekkalaatikolla. Kuuntelit Näkymättömät, podcastin 3. jakson. Seuraava jakso ilmestyy 22. maaliskuuta. Silloin keskustelemme tyttöjen talon työntekijöiden kanssa. Yksinäisyyden kokemuksen muokkaamasta minäkuvasta ja omien voimavarojen löytymisestä. Kiitos kuuntelemisesta.